Toto 5 kierros Teivossa 26. tammikuuta ja totta kai vihjeitä tehdään vähän aikaisemmassa vaiheessa perjantaina, joten kannattaa ilman muuta ottaa niin välistartit, prosenttijakauma ja poisjäännit huomioon, kun rivejä tehdään. Tervetuloa siiville. Joka päivä lämmittää hyvin tähän pakkasilmaan. Voitte tulla paikan päälle syömään, tai sitten meiltä löytyy myös toi uusi Volt, eli voi tilata kotiin kuljetuksella myös. Ja lähdetään liikkeelle Toto 5 avauksesta. Siinä minulla selkeä suosikki 2 Lecross ja oli todella hyvä Vermossa viimeksi 3100 metrillä. Hevonen kyllä tuli jonkun verran selkäjuoksulla myöskin, että se kannattaa huomioida tässä, mutta kaiken kaikkiaan pelaajan kannalta semmoinen all-round hevonen, pystyy tulemaan kuolemalta, pystyy tulemaan takaa. Ehkä ainoa miinus hevosessa tämmöinen pieni laukkariski volttilähdössä ja varsinkin kakkosrata, ja sen vuoksi otan itse muutaman varmistuksen sille. Ensimmäisenä 1 MT Hope & Glory, Jari Kinnusen hevoset, niin kuin viime viikolla jo todettiin, niin aika hyvässä talli-iskussa, tallikunnossa, ja lopetti viimeksi hyvin häviten vain Jamesonille ja Aquas Solenoidille. Hyvä juoksun teki myös 3 Opening Day, ja viimeksi Vellu Paavolan ajamana. Tällä kertaa rattaalle hyppää Hannu Hietanen. Pikku kysymysmerkki on se, että pystyykö tuosta voltista ottaa kuinka nopeasti ensiaskelilla keulapaikkaa tai ylipäätänsä lähtemään. Eli siinä mielessä, mutta muuten teki tosi hyvä juoksu ja mun mielestä kuuluu tähän kuitille mukaan. Sitten 8 Mr. Exquisite, semmoinen perusmerkki. Takamatka pikkusen haittaa, mutta kyllä tässä lähdössä kannattaa ottaa nyt enemmän varmistuksia, jos sattuisi käymään niin, että Lecross tuossa alussa vaikkapa haparoisia ponkaisisi laukalle. Lisäksi mukaan vielä 11 Kiikkus Lordi, Juhan Utalan ajokki, kokenut kehäkettu, paitsi Utala, niin myöskin hevonen 10-vuotias Ruuna, sekä 12 Harms Friido, joka tekee pikkuhiljaa tulemista näihin karkeloihin. Eli mukaan lapulle 1 MT Hope & Glory, 2 Lecross, 3 Opening Day, 8 Mr. Exquisite, 11 Kiikkus Lordia, 12 Harmis Friido. Jaha, koitetaan taas Toto Vitoseen jonkinmoista informaatiota. Ja peli alkaa lähdöstä 4 ja on lämminveristen tasoitusajo, missä on pisi takamatka 20 metriä. Mielenkiintoinen sarja. Mä ainakin henkilökohtaisesti tykkään hirveästi, että vallankin talvella ajettaisiin volttilähtöjä, että se on jotenkin paljon mielekkäämpää, että vaikka olisi kauhea pakkanen, niin se volttilähtö ei ole hevosille ihan niin kovaa rääkkäystä kuin se, että jos auton takaa lähdetään hanat auki. Ja se antaa niin kuin paaluhevosen, vaikka periaatteessa niin kuin takamatkalta tämän lähdön voittaja pitäisi tulla sarjamäärityksen mukaan, mutta kyllä tässä on paalulla on 1 MT Hope & Glory, saa tuosta loistojuoksun ja on koko ajan vähän sillai piilokunnossa, vaikka taulussa nyt ei ole kuin yksi voitto, niin nyt olisi hyvä mahdollisuus mun mielestä tuosta. Ja tämä Lecross on järkyttävän hienossa kunnossa, mutta miten juoksu sitten voltin kakkoselta, ei se varmaan laukkaa, mutta jos se pääsisi kärkeen tässä, niin varmaan on tosi lähellä. Mutta mä kuvittelen niin, että 3 Opening Day saattaisi olla tässä se kärkihevonen ja sitä kautta Lecross saattaa jäädä kuoleman paikalle, niin siitä voi olla hankala voittaa tätä lähtöä, mutta ne 3 ainakin, MT Hope & Glory, Lecross, Opening Day, ne on mun mielestä paalun paraskuntoisimmat hevoset. Donington tuli hyvän lopun viimeksi, mutta en mä ehkä ihan sitä samaa vireeseen noitten kanssa nostasi. Takamatkalta sitten
Tuula Sana palaa tauolta, mutta on teräväkirinen hevonen, että jos vire on heti kunnossa ja tuolta saa semmoisen 4-5-600 metriä hyvästä selästä kirjan, niin se voi nousta tosi korkealle. Kikus Lordi on myös mielenkiintoinen, että taulu ei ollenkaan kerro hevosen tasoa, että tämä on nyt ihan oikein hyvän näköinen lähtö sille, mutta tosiaan tauko on myös jonkun verran ja mitä sille tekee sitten volttilähtö. Mutta 1, 2, 3 niistä lähdetään ja sitten 9, 11 ja pieni vihje, Hamtaro S jäi viimeksi ajamattomaksi, että se saattaisi olla myös semmoinen pommintekijä. Toto 52 kimppuun. Tässä Suomen hevoskoitus tai kylmäverikoitus, ainoa kylmäverikohde tälle viikolle. Ja itse nostan ykköshevoseksi 6 Ruutu-Vieskerin. Olin Reijo Oksasen kanssa puheissa, hevosen valmentajan kanssa puheissa tuossa jo joulukuun tietämillä, kun tuo 76 lähtö ravattiin Teivossa. Ja Reijo sanoi, että tämä on talviajan hevonen ja siltä odotetaan menestystä talvella. Ehkä ei ole ihan parhaimmillaan nyt ollut tässä syksy- ja talven aikana, mutta uskoisin, että nämä pakkaskelit on ainakin plussaa Ruutu-Vieskerille. Ja sillä Teivossa 12. joulukuuta hevonen tuli toiseksi hienosti vain palomestarille hävinneenä. Muita merkkejä tähän 11 Jussin Veitikka. Jaksaa kulkea pitkiä reissuja, kiertämisiä. Sekä 4 Rilon Taika ja vielä tauoltakin palaava 11 Ekin Toive. Sen sijaan laitan luiskaan, eli en ota ollenkaan mukaan numeroita 8 Ekulius. Oli hyvä viimeksi, mutta nyt 4. rata ja aika lailla laukkaherkkä hevonen. Miltei jokaiseen starttihevosesta löytyy laukkamerkintöjä, eli kyllä sitä pitää varauksella siihen suhtautua. Samaten luiskaan, eli kupongille ei yllä 9 Morgoli, vaikka se voitti viimeksi Lahdessa. Aika lailla elokuvareissun sai hevonen ja 4. sisäparista sai sitten tiloja oikeisiin aikoihin. Ei mitään hevoselta pois, mutta tällä kertaa jätän sen ulos kupongilta. Eli mukaan tähän 1 Jussi Veitikka, 4 Rilon Taika, 6 Ruutu-Vieskeri ja 11 Ekin Toive. Toinen kohde on Suomen hevosille 2 paalulta lähetään. Jussi Veitikka on vahva hevonen, mille talvikelit näkyy hyvin sopivan, mutta on myös vähän tasavauhtinen, että lähtemisen pitää onnistua, että pääsisi hallinnoimaan juoksua vaikka johtavan rinnalle, niin siitä se on tehnyt hyviä esityksiä. Fannikka on hyvä, se on juossut 76 ja tosi kovia lähtöjä semmosia, että viimeksi oli arkiravit, mutta oli 76 tasoa vastus, että Fannikka on varmaan takamatkalta niitä ekoja merkkejä Ekin Toiveen kanssa, että Ekin Toiveella on myös pari kuukautta starttiväliä, että mikä semmoinen millekin vaikuttaa, että Jämsässä kuulemma on ollut tosi kylmää, että onko sitten päästy viimeistelemään kunnolla. Jussi Veitikka on ykkösmerkki, sitten Rilon Taika, Ekin Toive, Fannikka. Niillä mun mielestä pärjää pitkälle tässä. Mun oma ajokki Jottei hakee vielä parasta virettään. Tietysti kannattaa toi Porin välistartti seurata, että jos siellä hevonen jo näyttää, että sekin olisi tämmöiseen lähtöön mun mielestä ihan käypäinen, mutta vire ei ole vielä ollut semmoinen. Sitten Toto 53, ja tästä löytyykin viikon idea varma. Se on Olli Koivusen ohjastama 5 Rance Morrison. Hevonen ei ole mikään nopea starttari, mutta on tehnyt hyviä esityksiä viime aikoina. Myös viime kerralla, vaikka oli vasta 5, sai myöhään tiloja, tuli silti hyvin loppua. On vahva hevonen ja jos juoksu yhtään onnistuu, niin mielestäni Rance Morrison on oikein hyvä idea varma tähän kohteeseen. Tuskin tulee keräämään peliä kovinkaan paljon, joten siinä mielessä oikein hyvä varma yritys tähän. Itse en ota mukaan numero 3 Aspen Hills Amor.
Hevonen tarvii tarkan reissun ja saa ehkä liian paljon peliä tässä. Ei ole viime aikoina oikein keulasta ollut parhaimmillaan, tarvii selkäreissun, toki mahdollinen voittaja, mutta se jää nyt tässä kohteessa ulos. Pitää myöskin mainita 12 Prima Nova, joka viimeksi oli kuolevan paikalta Tammalähdössä, otti voiton kuolevan paikalta, eli sekin mahdollinen menestyjä, mutta lähtöpaikka, piippuhylly, Ulomainen rata 12. En usko, että jaksaa ihan maaliin asti tulla tästä, tai jaksaa varmasti maaliin asti, mutta tuskin voittaa tätä lähtöä. Eli varmaksi 5 Rance Morrison. Kolmas Toto 5 lähtö ja tämä onkin mielenkiintoinen, että Prima Nova teki viimeksi aivan loistava esityksen johtava rinnalta. Hallitti helposti, tai helpon näköisesti ainakin, mutta rata 12, että onko hevonen sitten semmoinen, että se pystyy myös kiertämään, että tavallaan se juoksu meni sillä lailla, että ei tarvinnut tehdä ihmeitä, sai vapaasti toista rataa ajella ihan oman makunsa mukaan, mutta se on kuitenkin niitä perusmerkkejä tähän. Ehkä mä silti Stone Isle Jaden tähän nostasin ykköshevoseksi. Sillä on kohtalainen lähtöpaikka ja se on hokkikelillä ollut hyviä loppukirejä tullut. Ei ole maailman nopein lähtiä, mutta jotenkin silti tässä voisi tämä juoksu mennä ihan helpostikin. Että tässä on pari starttinopeita hevosta, Mullas, Nelman Pepper, 6 Ablaze Jammi. Ja niillä mun mielestä kummallakaan ei ole motivaatio ajaa vielä kärkipaikalta. Että se kärkipaikka on jollekin tarjolla siinä ja se voisi olla Stone Isle Jade tai Aspen Hills Amor. Että sekin on hyvässä kunnossa, se viimeksi juoksi meidän rinnalla Turussa ja ei ihan siitä sitten riittänyt. Mutta ja varoitus ilman muuta, Rocket Rixartti, niin mä oon aina pitänyt sitä ihan luokkahevosena. Viime kausi oli varmastikin pettymys, mutta hevonen on kuitenkin ihan voitokas ollut aikaisemmin. Mutta siellä on pitkä tauko, että siitä kannattaa Utalan vihjeitä kuunnella siitä. Stone Isle Jade, Prima Nova, ne on ne 2 ensimmäistä, mitkä mä tässä näkisin. Ja totta kai Koivusen kaksikko ne on päässyt hyvin liikuttelemaan, että Turussa on kuitenkin vähän vähemmän ollut pakkasta kuin monessa muussa paikassa Suomeen, niin ne sitten kans mukaan, jos enempi merkkejä laittaa. Toto 54 ja olen kirjoittanut tähän käsiohjelmaan, että tauko useammalla niin sanotulla pelihevosellakin on tauko alla, joten se tekee tästä lähdöstä hieman vaikean. Otan kuitille 3 Rapido Streamline, 5 Hillbilly Hilda sekä ehkä paras pelimerkki näistä 3 6 Elite Sjöhammar. Se saattaa pystyä ottamaan keulopaikan näidenkin hevosten ulkopuolelta ja siinä mielessä olisi jopa ideavarman aineesta, mutta minä lähden näillä 3 merkillä, eli 3 Rapido Streamline, 5 Hillbilly Hilda, 6 Elite Sjöhammar. Ja sen, minkä luiskaan jätän, eli en ota ollenkaan mukaan, on numero 2 Piece of Metal. Se palaa todella pitkältä tauolta. Edellinen startti Sulvallasta toukokuun lopulta, joten en kyllä jaksa uskoa, että Juha Utalan ajokki yltäisi tässä voittokamppailuun, vaikka totta kai hevosella luokkaa riittää. Eli tähän kohteeseen 3 Rapido Streamline, 5 Hillbilly Hilda ja 6 Elite Sjöhammar. 4. kohteessa tämä on sillä lailla jännä lähtö, että tässä on niin kuin selkeästi parhaat hevoset on tauolta palaajia, että Rapido Streamline, Hillbilly Hilda. Hillbilly Hilda on se ykköshevonen, Rapido Streamline kakkoshevonen ja sitten ehkä Piece of Metal kolmoshevonen ja nämä kaikki tulee jonkinlaiselta tauolta, että miten on just nämä viimeistelyt sitten onnistunut. Tähän mä ehkä käyttäisin kuitenkin reilusti merkkejä, mitä tää lähtee. Elite Sjöhammar teki hyvän Suomen avauksen, voitti mailinmatkan keulasta hallitusti. Sen jälkeen oli okei pitkällä matkalla, mutta sitten en tiedä, on
ilmeisesti jouduttu lyömään hokkikengät jalkaan, niin ei hevonen on suorittanut. Toki lähtöpaikakin on ollut hankalat, että se on nopea lähtiä. Mutta en mä silti, näyttöjä vaaditaan ennen kuin sitä uskaltaa kehua. Frans G on juossut noin viime lähtö. Välistartti tietysti on tuossa vielä sunnuntaina Kaustisella, mutta ne aikaisemmat startit, se on ollut 76 kaikki, tosi kovia lähtöjä. Hevonen ei ole niissä ihan onnistunut, mutta se pitää se Kaustisen startti katsoa. Hevosella on loistava lähtöpaikka. Mä pitäisin sitä tähän lähtöön pommin tekijänä, jos tästä lähtee hakemaan sitä yllätystä. Vaikea on pilihildasta liikkeelle ja taukohevoset, ne on arvotuksia. Toto 5-pelin päätöskohde, Toto 5-5 ja suosikkihevoset 11 Blind Maker, joka hienosti voitti viimeksi myös maililla, ja 12 Elena Forever, molemmat takarivin piippuhyllyn paikoilla, joten mukaan lapulle, mutta varmistuksiakin tarvitaan, joista ensimmäinen on 3 Issaka Sund. Hannu Torvisen ajokki hieman semmoinen kaksijakoinen kuva jäi hevosesta viimeisimmässä startissa. Tuli hyvin loppua, mutta toisaalta viimeisellä takasuoralla, kun Hannu pyysi hevoselta, niin jotenkin vaikutti vähän laiskalta menolta, mutta ehkä hevosen projekti on niin sanotusti vielä kesken ja on syytä odottaa tältä hevoselta vielä menestystä täällä Suomenkin kamaralla. Sitten toinen varmistus tai 4. merkki yhtä kaikki, 7 Tag the Gale ja Hannu Hietanen. On nyt ollut jonkun aikaa Hannun valmennuksessa ja myös tietynlainen projekti kesken hevonen on mielestäni tässä kyseessä, että viimeksi Teivossa johtopaikalta noin 500 jäljellä luovutti. Tempo oli aika lailla kova, mutta ei jaksanut sitten loppuun asti punnertaa. Tältäkin hevoselta on silti syytä odottaa jonkinlaista menestystä jatkossa. Sen verran hyvä statistiikka sillä koko uran ajalta on, eli myös mukaan 7 Tag the Gale. Eli tähän päätöskohteeseen 3 Issaka Sund, 7 Tag the Gale, 11 Blind Maker ja 12 Elena Forever. Ja kun tämä kaikki summataan, niin sitten löytyy tällainen 28 euron ja 80 sentin Toto 5 vihjerivi, jota voi käydä osuuksia ostamassa 10% osuuksia Ylöjärven Rauhalantien R-kioskilta. Tässä vinkkejä Teivoon ja ei muuta kuin pelionnea kaikille. Ja viimeinen kohde. Tässä on Arpakone on tehnyt tämän veikkaamisen vähän hankalaksi, kun 11-12 radoilla on paraskuntoiset hevoset, että jotenkin on haastavaa sieltä, että kuinka pojat lähtee ajaa Moilanen ja Koivusen Olli tätä lähtöä. Kummankaan hevosen viime tartteja ei voi moittia millinkä vertaa, että jos Blindmakeri vetää Elena Foreveria perässään, niin Olli todennäköisesti voittaa, mutta varmaan Arilla on jotain muitakin suunnitelmia, että millä sen Ollin saisi siitä matkan aikana pois puserosta, ettei tarjoile sille sitä herkullista voittopaikkaa, mutta jotenkin tuntui silti, että jompikumpi niistä tämän lähdön luulisi voittavaa. Issaka ja Sond on ihan ok startit tehnyt Suomessa. Silloin on loistava lähtöpaikka noihin pahimpiin vastustajiin verrattuna. Muilla hevosilla sitten taas on sitä taukoa ja ei nämä muut ehkä ihan riitä noille 3, mutta tämä on sitten makuasia, että jos Blindmakeri vai Elena Foreveri. Ehkä Blindmakeri on kuitenkin helpommin sillä, että sillä voi ajaa tilanteen mukaan vaikka kuoleman paikalle. Elena Foreverista en usko, että Olli ainakaan kuoleman paikalle haluaa, mutta jos juoksu onnistuu, niin kyllä sillä on hyvä mahdollisuus siinä. Mun oma ajokki License to Fly, mä olen sillä joskus ajanut, se on tosi nopea. Ykköspaikka auttaa, mutta taulu vähän näyttäisi siltä, että ollaan vielä tyytyväisiä sijoitukseen kärjetuntumassa. Mikä tässä nyt sitten olisi varma tiistaille, niin siinähän sitä on taas puntaroimista. Ehkä mä koittasin
Stone Isle Jade. Silloin kuitenkin ihan kohtalaisen lähellä noi startit. Mun mielestä se olisi pois kyllä jostakin, mutta onko sitten ollut pakkasen takia vai onko ollut joku ongelma. Mutta se voisi olla tiistaille se semmoinen mun tipsihevonen. Näillä.